Ja hyvää puolen yön pelipalaa. Nyt onkin meikäläinen täällä studiossa ihan yksin. Jane on tuolla viihteellä kavereidensa kanssa ja minä olen tässä näin vähän tämmöisen introvertimpana tapauksena sitten täällä kotosalla viettänyt laatuaikaa. Söin tuossa pihvin ja olen nauttinut netin viihteestä ja sitten jatketaan samoissa merkeissä. Ja tämän illan teemana voisi olla jälleen tytsypelit. Minkälaisia tytsyjä tänään olisi luvassa? Ja pistetään tosta nyt sitten ensimmäisenä tuommoinen Casino Zeppelin. Ja rahea on tuolla 280, mitä jäi jäljelle viime viikolta. Ja mä luulisin, että alle 200 ei mene. Ja jos tässä niin kuin näiden pelailujen jälkeen alkaa olla tätä rahaa, niin sitten siellä voisi sitä viikinkipeliä kokeilla. Siellä on ne persekin tulossa. Ehkä. Ja ehkä live-kasinoakin. Mä katsoin, että siellä oli ainakin äsken ihan mukavat jakajat. Ja mun mielestä tässä oli tommonen wildtytsy on tossa noin. Ja sitä tietysti toivotaan tähän näin, että se tulisi. No se tuli, mutta se tuli tonne ensimmäiseksi. Se ei siellä paljon auta yleensä. Näköjään vaihtuukin aina välillä, se on vähän erinäköinen. Olisiko eri kiekossa erinäköinen tytsy? Nyt ei tämä nyt oikein tästä kauhea imu päällä vaan. No nyt te annas. Anna vilahti ohi jo. Ei voinut pysähtyä. Joku siellä kommentoi aiemmin, että miksi emme pelaa automaattipelillä. Mun mielestä on mukava jäädä katsomaan noita animaatioita ja noin vähän niinku maltillistaa tätä pelin tahtia. Ja myös on kysytty, että miksi ei Veikkauksen pelejä tai Buffin pelejä tai muuta. No tää on nyt tää Heroesilla on tätä kierrätystä ja koitetaan saada kierrätykset kierrätettyä. Veikkauksen tili on lähes tyhjä, Buffin tilikin on lähes tyhjä. Ehkä jotain bingoa voisi kokeilla. No niin, nyt sieltä tuli vähän tytsyanimaatiota. Aika vaisu peli tää sit loppujen lopuksi on. Joo, ei tää kyllä nyt anna oikein mitään. Tuo 2-6-5 pelaaja sitten vaihtuu peli. Ei, se meni jo yli. Mutta hei, nyt voi haastaa ton tyypin tuolla. Jaha, siellä on joku skeletori. Katsotaan, miten tää menee. Ihan holiday-peliin. Ilmaisia pelejä. Hyvin menee. Pommi tuli. Seasonsiin tuli. Oli vielä niitä kalliita kiekkoja. Se on taas se yksi kappale 4 euron pelejä. Jaha. Siika. No niin, nyt me saadaan valita. Mä vedän tuolla yhdellä vaan, koska mä haluan, että tää jatkuu. Mä haluan avata nääkin. Yes. Lisää niitä 4 neukan kiekkoja tuohon seasonsiin.
Nyt jos mä painan tota, niin se kuolee. En mä voi mitään. Tois ollut hauskempaa, että toi jatkuu pidempään tossa. Koska sieltä voi tulla näitä ilmaisia juttuja ja sit se kierrätys tietysti. Se kierrätysvaatimus kasvaa. Bling bling blokkiin mennään sitten. Ja tota, katsotaan sitten mitä peliä tuossa listalla voisi olla. Pistetään koita sinne tulemaan. Tämä on kyllä semmonen ihan monen muunkin kestosuosikki. Noin, ja otetaan bonuspanos käyttöön tietysti. Ja panos on 2 eukkaa. Miten tää nyt sais? 1,20 ihan sopiva. Ja toivotaan, että niitä bonuksia sieltä nyt tulisi sitten, kun siitä on maksettu. Ja tästä pelistä tulee mieleen, että semmonen Aasia-teemainenkin video voisi olla ihan aiheen. Mä en tiedä, iskeekö se vaan niinku yleisöön tää Aasia-teema. Saa kommentoida. Periaatteessa se teema, pelin teemalla ei ole sillä lailla väliä, koska jos peli on hyvin tehty, niin se on hyvin tehty. Tuossa oli sellaisia niin kuin lupaavalta vaikuttavia tytsypelejä. Oli jotain geishaa tai jotain semmoista, en tiedä miten semmoisia hahmoja, mutta ei se ihan ollut niin kuin tähän teemaan sopiva. Se oli ehkä vähän hienostuneempi. Kato, kun se tuolta sitten antaa sen bonuksen. Anna nyt sen bonuksen. Anna se sen. Ja toivottavasti nyt tulisi joku hyvä. Ah, sillä on tullut lisää vauhtia sille. Onko toi hyvä? Se näytti hyvä. Kiitos. Yes. Kitosen voitto. Oho, lisää tulee. Leijonat on vissiin ihan hyviä. Niin, ja sitten huomasin, että se, vaikka se nyt ei ollut tähän iltaan sopiva peli, niin se oli sitten niinku, ja se oli sellainen, ehkä sellainen fiinimpi, niin se oli silti, siinä oli ihan hyviä ideoita sen pelissä, että se oli ihan hienosti tehty. Ehkä se näkyy vielä jollain tulevalla videolla sitten. Oi! Nyt tuli aata ja kuuta. Aha, nyt jännästi. Sammakot. Kiinalainen apustaja. No, spinnit loppu. Ei se nyt mitään, kyllähän se nyt tietysti 33 euroa antoi, mutta ei se mitään niinku super mega hienoa antanut. Pitäisikö jatkaa vai vaihtaa peliä? On tuossa listalla kyllä niitä. Ja tää on niin bonuspainotteinen peli, että jos ei sitä toista bonusta tuu, niin sitten tää pysyy kyllä niin hiljaisena. Katsotaan tuohon 270 pelaan ja sitten loppuu tämä. Kato, leijona. Hyvä, että jatkoin. Olisi tietysti vähän enemmän voinut antaa.
Mikä ääni toi oli? Onko se tuosta bonuksesta? Nyt miettii kauan. Näin tästä taitaa käydä. Joo. Vaihdan peliä. Ja mitäs siellä tota sitten oli listalla? Tuommoinen jadepeli. Kato, sehän on Eveliina. Tääkin vähän tämmönen aasialaishenkinen. Toinen mahdollisuus, blä blä blä. Niin kuin mä en ikinä luo näitä ohjeita ja sitten mä ihmettelen aina, että mitä. Voi kun maha mutii, se kuuluu vissiin sinne mikkiin asti. Ei kun noin. Toi on. Tota mun piti painaa. Noin. Se ei nyt näy, mä nostan tota näkymää, mutta täällä on siis ylhäällä, niin 15 tonnia on tommonen päävoitto, miten sen sitten voikaan saada. No nyt se Eveliina tuli sinne. Vähän hiljasta nyt on. Nyt tuli jotain 40 kolikkoa, 80 sentin voitto. 2-50 pelaan ja sit saa kyllä luvan vaihtua. Tää ei ollut ihan sellainen, mitä ajattelin. Hyvä. Sekin usottelee vaan. Juu. Aha. Toinen mahdollisuus. Mitenkö mun valita näistä? Otan ton tulen. En valinnut hyvin näköjään. Siellä olisi ollut. Kahdeksanne on voitto. Kato, nyt se antaa sen uudestaan. Joo. Ja se tulee sen toisen mahdollisuuden kautta. Ei se anna sitä heti taluun. Mä otan sen tulen taas. Se ei ollut se, mutta sieltä tuli 300 kolikkoa. Eli 6 euron voitto. Siihen jäi keskelle. On tässä sentään vähän semmosia hidastumisefektejä. Mikä toi 2x on tuolla? No. Ihan hyvä. Tuli niinku 450 sieltä suunnilleen. Ehkä mä tuomitsin tämän pelin liian nopeasti. Siis ei se, että tää nyt antaa sit vähän sitä sun tätä, vaan se, että on tässä nyt tämmösiä niinku hauskoja jippoja.
jälleen teema voisi olla ihan mikä vaan ja tämä systeemi toimisi. Kato, nyt se tulee taas. Kato, eipä tullut. Lähestytään uhkaavasti sitä pelin vaihton rajaa. Ai, nyt tuo 2x ei sitten tuossa lämmittänyt yhtään. Joo. Tää oli sitten tämmönen. Ehkä tästä pelistä teki vielä tommosen niinku mielenkiintoisemman toi, että siinä oli tollaista jackpottia tuolla niinku tarjolla. Mitäs tuolta sitten on? Mä oon laittanut tommosen kun Wild Water. Net Endin peli. Ah, niin joo, tää oli tää. Tämän piti olla jo aiemmin tuota tuolla noin niin tuolla vedenalaisten pelien illassa, mutta tuota päätin sitten siirtää tämän eteenpäin myöhempää käyttöä varten tämän pelin, kun tässä näitä Bikini Babejäkin oli, mutta vähän nyt hiljasta on. Yeah. Haikala sieltä tuli. Jaha. Kato. Yeah. Tuli mieleen tästä, että kuka on pelannut California Gamesia. Ihan millä tahansa koneella. Käynnistetään, niin otetaan täältä nää ulos. En mä tätä kyllä varmaan tän pidempään enää pelaa. Tää oli vähän... Mä muistin, että tää on vähän minivämpi. Sitten musiikistakin tulee California Games mieleen. No niin. Sen pitäis kun toi hai heiluu tossa noin, niin sitten pitäis mennä ihan verenpunaiseksi kaikki tossa. No niin, melkein 20 voitto tuli sieltä ja mä luulen, että tää peli oli tässä. Mitäs sitten listalta löytyy? Joo. Samba. Joo. Sanotaan, jos Rio ei olisi niin tietyllä tapaa epämääräinen kaupunki, niin siellä olisi kyllä aivan upeata käydä. Ja tässä on maltettu tehdä sitten kunnon hidastusefektit. Hei, tässä voi koitetaan tuplata toi 480. Ja se oli punainen, hyvä. Nyt otetaan voitot talteen. Oho. Se oli vaan 450 vaan. Oho. Voi. No, mä jatkan.
Onko joku käynyt Riossa? Kiinnostaisi tietää. Noniin, nyt anna se. Anna. No, toi voi olla ihan hyvä. Ehkä. Tuli 18 euron tuo vuotta. Siinä oli Maran kassit. Noin. Ja ei, vesimeloonia vain. No, meloneja pöytään. Kato, silti tuli ihan hyvin. Ja kato. €18. Tää jakelee ihan tämmöisellä linjavoitolla tosi hyvin. Noi, ananasäkääpää. Noin. Kolmenkympin voitto. Tästähän tuli mun uusi lempipeli. Oi, oi. Se oli vaan 2 euron voitto. Katsoin, että sieltä olisi tullut enemmänkin. 300 pelaaja sitten voisi vaihtua peli. Tietysti toi bonuskin olisi kiva nähdä. Oi, meni ohi. Se ei antanut nyt mitään. Tavallaan tekisi mieli pelata tätä pidemmäänkin. Mutta pidetään tämä video mielenkiintoisena. Katsotaan, tuleeko tästä ihan itsestään mielenkiintoinen. Kato. Oli se. Samba. Pinkki on hyvä. Vitsi. Paljon toi olisi ollut toi 1500 kolikoina. Voi vitsi. Jätetään jotain hampaan koloon vielä. Sitten mennään Sampasta tähän toisenlaiseen tanssitaiteeseen. Jaha, Jessican rapit siellä. Joo. Näytös alkaa. Onko joku teistä ollut Burleski-näytöksessä ja mitä pidit? Itse en ole ollut. Ehkä tämä peli on nyt sitten se, joka imee.
pysytty vaan siellä lämpimässä. Oh. Kosahti. Se nyt oli vaan 15 euroa vaan. No toi efekti on ihan hienosti tehty, kun toi voitto tulee tollain. No niin. Voi voi. 300 kyllä pelaan ja sitten loppuu tämä, tai katsotaan miten menee. Mm-hmm. Tämmösiä nää on, että sitten kun niitä voittoja tulee, niin sitten kyllä ne voitot kans myös menee. Ja tässä on oikeasti aika nopea tää kierros. Ja se on niinku mahdollista ilmeisesti vauhdittaakin sitä vielä, jos on vielä niin malttamaton. Joo, tällä viisi, joo. Nyt miettii kauan. Ja ei mitään. Semmonen oli se. Ja pistetään nyt sitten vaikka. Tämmösiä onnen tyttöjä. Kasinosessiosi on aika katkaistu. Okei. Okay. No niin, nyt se lähti latautumaan. Tääkin menisi vähän sinne Aasia-osastoon, mutta tota. Ei ihan noin isolla panoksella. Huonesti laittaa aina tommosen kassan jaettuna 100 ton panoksen. No niin, ovet aukeaa. Tässäkin on leijona. Olisi tullut tytsyjä sieltä nyt. Tämä on yksi iso kiusottelija koko peli. Onko vaan yhteyksissä vikaa vai mitä miettii? Jotain sentään tuli. Ei tässä nyt mitään helmitauluja, pitäisi saada tästä kultaa pöytään nytten. Oho! Mut ei näin. Ei saa jäädä tyhjäksi tuolta vasemmalta. No ei sit voinut antaa
No kylläpä se on nyt nihkeenä. Miten tää näin nihkeenä on? Tytsyjä. Sydämiä vain. Oho. No nyt tuli sieltä. Näitä kaivattiin. Mä luulen, että mä 270 pelaan, jos ei enempiä anna. No. Tää on kyllä just tällainen juonipeli. Nyt sieltä tuli niitä sitten niitä helmitauluja. Oho. Tuommoinen hassu. Voiko koko pelikenttä täyttyä noilla ovilla? Oi, sitä kultaa tuli, mutta ei. Ei tänne. Joo, peli vaihtuu. Nähtiin kuitenkin efektit. Sitten mennään tonne. Bikini puolelle. Aika semmoista plus miinus nollaahan tämä on. Tässä on tämmönen ihan jännä toiminto tässäkin, ei oteta ihan noin. Euro on ihan hyvä. Okei. No jos tähän nyt, tää maksas vaan 5 senttiä, jos mä tähän otan, koitan saada tuota koota sitten. Katsotaan tuleeko sieltä K. No ei tullu. Siinä tuli 5 samaa. Tuolla jännästi. Harmi vaan, että ne oli noita huonoimpia symboleita. No niin, sieltä tuli euron voittaja. Nyt jos me koitetaan saada tähän tuo yksi punapää lisää, niin se maksaa melkein tai 4,5. Koitetaan saada siihen yksi punapää lisää. Katsotaan mitä se sitten tuo. Vai tuoko mitään? Kannatti. Kymppihän sieltä napsahti sitten. Ja itse asiassa me koetaan saada tähän 5. punapää, niin sitten se maksaa jo 20 se. Mutta se menee niin uhkapeliksi jo. Ei olla sellaisia nytten tänään. No nyt tohon voisi koittaa saada 3. No, kokeillaan vielä. Ei se maksanut paljonkaan. Noin. Kokeillaan vielä. Nyt kannatti. Skattereita siellä. Jos tuohon saisi tuommoiset punabikinit,
ei tullut. Olisi voinut enemmänkin painella, mutta eipä nyt painella. Tuohon voisi tommosen blondin koittaa. Ei tullut. No, kokeillaan vielä uudestaan. Se ei maksanut melkein mitään. Ai, kun se meni ohi. Kokeillaan vielä. Kannatti. Vinkkailee silmään. Tuossa on mukavasti toi... Onkohan toi joku... linja? En tiedä. No jotain. Kokeillaan vielä. No kokeillaan vielä. Kokeillaan vielä. Ei. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Vähän jää sen huomaa, että se on tommonen vähän vanhempi peli, se jää pikkasen tommoseksi vaisun oloiseksi. No niin, päästiin asiaan. Tuhma vai kiltti tyttö? Kauhean isoja panoksia nää koittaa saada pelaamaan. Mitä tapahtuu? Tuli vaan pieni voitto. Hienot poliisiautot ainakin on. No, ei tullut mitään tuolta päästä. Ilmeisesti pankit on, jos pankkeja pitää saada ehkä 3 tai jotain. Se tuolla 5 kiusaa. Jaahas, mitäs täällä tapahtuu? Jäin kiinni itse teosta. Täällä on kuule käyty burleskinäytöksessä ja sammaamassa. Ja... wink wink. Nyt ollaan sitten wink, wink. Tuhmien ja kilttien tyttöjen täällä seurassa. Ja missä ne kiltit tytöt on? Tää on se kiltti ja toi toinen on se tuhma. Tota, sen pyörässäkin lukee nooti. Kato nyt, tuolla lukee. Ei nyt millään pahalla, mutta ei toikaan nyt kauhean puhtaalta pulmuselta näyttää poliisitäti. Jaa. Tässä ollaan jo videon lopuilla. No niin. Samba-pelit nosti tota pottia jo yli 300 paljonkin, mutta ranskattaret veivät sitten ja katsotaan, että mitenkäs tämä tota, kannattaako rikos? Ei kannata. Pankkeja tässä ilmeisesti toivotaan, että niitä tulisi tähän näin. Joo. No niin, mä oon äänitehosesta päätellyt. Ei se anna mitään.
Onko sulla monta peliä vielä? Ei, tää on niinku viimeinen. Sitten mä olin vähän silleen lupailin katsojille, että jos tota noin, niin tässä menee silleen, kato, menee kohtuu hyvin, niin tota... Euro 50. Vaan se oli vaan tolle. Kohtuu hyvin sujuu, niin voisi sitten tota viikinkiäkin kokeilla vielä, koska se on se mittari siellä melkein täynnä. Joo. Ja kyllähän mä tuossa jo kävin katsastamassa blackjackia ja roulette-tytsytkin, että onko siellä mukavia jakaa. Kahteen 50 mä tätä ajattelin, että vois nyysi puhuta mitään. Nyt tulee mopoja. 60 senttiä. Tää on tässä nyt pistänyt 20. Joo. Hei, nyt. Ei, se, ei, se ei tullut sinne kattelut, se pitäisi katsoa tuohon niin kuin jotenkin. Että se ei se ollut bonus, kun se on vaska. Niin, mutta kyllä se siihen malliin äänitehoste tulee, että niitä ehkä pitää tulla niin kuin no se on varmasti, tähän niitä tulee keskelle, viisi, niin sit niitä tai keskelle tai jotain. Mutta hei, se viikinkipeli. Hei, me voidaan haastaa toi. Tää on tämmönen joku Cruella. Nyt ei tapahdu mitään. Cruella bling bling. Oh, okei. Okay. Se vähän bugas jotain. Näitä seasonsia on tässä tullut enemmänkin, että ne on niitä 4 euron kiekkoja. Au. Mm-hmm. Dimangia. Voi, nyt ei mene hyvin. Tässä vielä joudutaan taaksepäin tätä menoa. Ei näkö. Siihen se loppui sitten. Olisi tämän mun valita. No joo. Sitä viikinkiä piti pelata. Onko vähän väsy? On. Oliko kivat pippalot? Oli. Tää on kyllä hieno tää on. Jasper Pääkkönen. Peter Frankson. Se on Peter. Eikö se ole Peter? Peter. Peter Frankson. Eikö se suomenruotsalainen ole? On. Peli ei sovi yhtään toisiinsa. On vähän kova panos tuolla. Ja tosiaan tää peli muistaa, mihinkä tota noin niin jäi. Täällä tosiaan tämä ensimmäinen ukkeli on melkein ihan kohta pähkinäinä. Ja niitä tietysti toivotaan, että tulisi tohon tauluun. No tulisi nyt yhtään mitään tohon tauluun. No nyt on vähän hiljasta joo, kyllä. Oi, kun olisi tullut sinisiä naisia. Niinpä. Ei sanonut mitään. Tää on ihan hiljaisena. Se tietää, miksi me pelataan tätä näin. Ei me tota haluta lisää. Taito kyllä sekin käy, mutta
mieluummin toi toinen. Ei. Anna edes niitä kultakolikoita sitten, mutta ei. No on 20 nyt mennyt yli jo. Niin on. Nytten. Vähän se nousee tuolla. Hyvin, hyvin vähän. Hyvin, hyvin vähän. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Minkä otat? Tuo. No joo. No. Ai se 5-20. Tuli vitonen sieltä. Olemme lähempänä tavoitetta. Noniin. 7 euroa. Onko mahdollista, että se on lämpimässä? Oi, kato, kun olis tuonne tuonne tytsyt, niin voi vitsi. Kato, kun oli yksi euroa. Ei vitsi. Onko se sentään? Mä vähän mietin, että eikö se tosta alue. Keskelle olisi tullut. Anna! Meni ohi. Meni ohi. Tää oli viimeksi paljon anteliaampi. Nyt. Ihan hyvä, vaikka se oli toi ns. Tommonen kehnokolikko, niin... Ei, noin musta kolikot huonoja. Mä oon toi, eikö se on rautakolikko, niin eikö se on joku huono? Ei, mun mielestä se on yhtä paras niistä kolikoista toi. Onko? Eikö on muka kultakolikko on hyvä? Missä se on siellä se? Kato, ei. Kyllä, se on rautakolikko, se menee tuolla viisiin. Mä muistin, että se oli. Jotenkin tuntuu, että sillä saa aina parhaiten. Ah, niin joo. En mä tiedä. Nyt se voi olla, että sitä kolikkoa on eniten tässä pelissä. Niin, mutta sillä saa niinku aina ison summan rahaa ostamatta. Joo. Mutta ei se noita ukkoja anna yhtään. Ei ihan anna siis, onko yksi tullut vaan? Loistaa poissa olollaan. Ei. Eikö se mitään arkkuja kanta, kun viimeksi meni varmaan niin. 3. Kyllä mä sen kiusottelen. Joo. Ja ei. Siis kyllä se samba-peli oli paljon kivempi. Se oli kummallisen antelijalla päällä. Noi, anna se.
nyt siellä olisi toi. No niin, missä se on? Se on tuossa keskellä. Ei, se oli ollut tuolla. No tuli free. No on sekin jotain, joo. Olisi mä mieluummin ottanut sen. Joo, se olisi ollut ihan hauska nähdä. Ai niin, ne taistelee. Kato, ne vielä voitti. Aha. Ei, kukaan ei voittanut. Ei voittanut kuulemma. Nyt voitat. Ei. Ei. Ukko, voita. Yksi ukko voitti. Viimeinen pyöritys. Mm. Tuli sieltä sentään vähän rahaa. No tuli joo. Melkein 20. Kato. Nyt on, jos arkku tulisi ja sieltä saisi persekkiä, niin onks noilla kaikilla niin paljon sitä jo latautuneena, että se olisi automaattisesti, että se menisi täyteen. En mä tiedä. Ja mä en tiedä, mitä se tapahtuu, kun se menee täyteen. No, muistan, että joku kommentoi, että sitten tapahtuu kaikkea kivaa. Okei. Okay. Koska ne ei kovin hevillä täyty, niin silloin se on hyvä juttu, kun se täyttyy. Totta. Oho, on jos antaa. Ei se voi nuottaa. Ai, kato nyt. Vitsi. Tuollain saa ihmistä kiusata. Niin, että tuo vielä menee ohi. Tästä niin vähän tulee kerrallaan. Niin että tulee, että tää taitaa olla ihan hukka juttu. Sanoit, jos se arkku tulee, niin se tulee, mutta muuten tää on ihan siis tällaista, että... Sä oot ihan niinku hulmaisesti. Se voi olla, että isommalla panoksella pitäis pelata, että se nousis siitä, että... Sekin voi olla, että se pidän tätä 200 semmoisena rajana tässä. Mm-hmm. Oiku vilahti just sieltä vähän. Ja sitten toi freespinni vilahti ohi tuolta. Ja noiko ei mukaan osunut mihkään noin neljänneen kiekon kultaset. Mm. Kyllä välillä niin houtoja on nää voittoliinat näissä. Niin on.
Meni ohi. No, valit on niin masentavi, jos niin. Niin on, kun niitä tulee ja mitään et saa. Mm. Ei anna. Ei anna. Se olisi liian hienoa. Mistä se arkku tulee? En mä tiedä, mä mietin just ihan samaa, että ei vähän sitäkään kauhean usein. Kun mä en tiedä, kun vilahtaako se edes tuolla niin kuin noissa kiekossa ylipäätään. Onko se liekki, kun välillä vilahtaa semmoinen liekki tuossa menee? Oho! 12 euroa. Mutta ihan väärälle ukolle. Mm. Tuossa vilahti semmoinen liekki. Mm-hmm. Olisiko se ollut se? En osaa sanoa. Hmm. Pitääkö minä painaa? Paina sinä vaan väliä. Max Bet. Kelaa eri ukkoja tulee. Mm, mm. Nyt tulee vähän kultaa edes. Joo, ei se mennyt niin paljon yhtään eteenpäin. Ei joo, toi meni paljon enemmän tää kaliukkeli. Joo, me päästään haastamaan tää vielä uudestaan. Joo, minä valitan. Minä voitan sen. Ihan kun silloin jotain merkitystä. Sovitaan niin. Jaha, pimppiä tulee sieltä. Ai ai ai. Pöllöä. Ampuma-ase. Sille jää vielä se yksi elämä. Mm-hmm. Jee, tehoa lisää. Jaha, päästäänkö toiselle kiekalle? Päästiin. Mm-hmm. Lisää, lisää. Oi, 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 ei näin, ei näin, ei näin. Tämä onkin paha vastus. Oi! Tätä on käymään vähän jänneksi. Niin alkaa. On tosi paha vastus. No niin. Tuolla me se sitten voitetaankin. Se loppu siihen. Mitäs nyt tapahtuu? Se oli Cruella. Mm. Se oli Cruella bling bling. Ja nostetaan tota, vähän tota näkymää. Ja siellä alkaa aika paljon tavaraa. Joo, otetaan aktivoidaan toi ja itse asiassa me voidaan ostaakin jotain täältä nyt sitten. Ei meillä 10. Siihen meillä riittää sit ja sitten 10. Tota Maitti Arturia. Ja muita ei oo. Otetaanko me Finniä? Se oli ihan hauska peli. Otetaan Finniä. Noin. Ja mukavaa, että viihdyit kanssamme. Jep. Olisihan niitä ruletti- ja blackjackkejäkin voinut vielä koittaa, mutta mä luulen, että eikö tässä nyt mennyt ihan tarpeeksi rahaa? Ja tässä tunnissa on jo ihan tarpeeksi. Jepulis. Joo, mekin mennään tästä nukkumaan. Joo. Vai nukuttaako vielä? En mä tiedä.
Mennään katsoa. Yes. Moi moi. Moi moi.